siirtyy 1-2. Tuntui kyllä olevan varsinkin tuossa avauserässä erittäinkin kovassa iskussa. Ja näin se jatkuu. Tämä isku nimittäin Kristian Kuusela on yksin läpi. Pistää kyllä jäätävällä viimeistelyllä kiekon Kolppasen ohi. Kristian Kuusela tulee. Kuusela laukoo itse ja laukoo nöyrästi. Katsoo pitkään ja toteaa, että Malik pilkkii etukulman pois. 3-0 asialla Kristian Kuusela. Kuuselalle avaus eteenpäin, liikkuva taakse, kuti menee maaliin. Galimovin längistä kiekko lirahtaa sisään. Kristian Kuusela. Kärpillä Niemelä on sen takia myöhässä. Kupana on Kuusela. Kuusela paikassa. Kuusela hampuu! Ja nyt se tulee! Se avausmaali. Se tietää sitä, että Kristian Kuusela, jolle tarjottiin tässä avausmaalia. Ostaa Kuusela siitä ensimmäistä paikkaa. Kuusela, upeat beivit! Ja mikä maali! Kapteeni käskee. Se on tehtaan takuu, kun Kristian Kuusela näyttää maestromaisella suorituksella. Henkilökohtainen taidon näyte. Merkittävästi ja sitten on Kuusela yksin läpi. Kuusela ja uittaa tämän pelin ratkaisun. Uittaa kiekon Atte Engrenin längistä sisään. Ja niin vain Tappara tämän peli voittaa. Ensin mennään oikein kovastikin staattisen näkökulman. Steven Dixon tulevat Kuuselalla kiekko ja ampuu kiekon maaliin. Tappara siirtyy 2-0 johtoon ja siinä nähdään klassinen maali, pelin kääntäminen. Yleensä mylvii ja viheltää, Kuusela harhauttaa ja kiekko maaliin! Tällä kertaa rystyltä längistä, Tappara siirtyy 1-2 johtoon. Zaborski kolme miehen rintamana, Kuusela ja 1-0! Kristian Kuusela! Aleksi Salonen nostaa omistajat. Kuusela katsoo taakse, ei ole uhkaa, Kuusela liruttaa Tapparan johtoon!